pistetään banaaniaposke, näitä ei leikata mitään näitä pätkiä. Tässä niinku tuttuun, terve. Heipä hei. Sinä olet. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana Rauli Rändisavel. Kyllä. Ja taattuu Rauli Savela laatuun näissä videoissa, niin alkaa staamaan vettä. Heti kun laitettiin kamera pyörimään, niin saman tien on vettä ilmassa, mutta totta, ei se mitään. Me tultiin puhumaan videolle teille kiekoista. Joo, erityisesti tästä meidän karkkikiekosta, jota on tosi moni kyselee, että minkälainen tämä on. Niin. Ajattelin, että tämä on ehkä ihan hyvä formaatti esitellä tätä vähän lyhyesti. Minä sen verran on tuossa, kun kysellyt kaikilta, niin on vertailtu paljon tätä, että on Vardeni, Pure, Luna, Routsi. Joo. Ja vielä oli joku pari muutakin, mutta se varmaan kertoo, että tämä on ihan oma laatuisensa, niin, kun on tosi moneen kiekkoon verrattu. Tämähän ei siis tosiaan ole mikään niin kuin tiedätkö, että popcorni, johon on laitettu meidän naamat, vaan tämä on ihan meidän itse suunnittelema Kyllä. kiekko sillä idealla, että tehdään paras mahdollinen puttiputteri. Semmoinen, millä me molemmat voidaan heittää. Ja siinä esimerkiksi niin kuin meillä on tosi paljon eroja. Me on iso mies ja niin. Rauli ei. Ja sitten esimerkiksi mulla on siunattu tämmöinen iso lentopallomailla ja Raulilla on tommoset Donald Trump-kädet. Niin, väitetysti Donald Trumpilla on kuulemma pienet kädet. No niin. No ilmanko se on niin suuri mies. Haluttiin siis tähän semmoinen kiekko, joka sopii niinku kaikille käsille. Me kokeiltiin tosi monta kiekkoa läpi, että niinku, siis mulle ei kelpaa liian syvää ja sulle ei taas sitten liian, mikä se on se vastakuva? Pieni. Matala. Matala. Joo. Liian matala. Kyllä. Niin sitten me löydettiin mun mielestä semmoinen niinku happy medium. Kyllä. Ja tosi moni kysyy, että minkälaiset lentonumerot, miten tää lentää, niin freellisesti pitää sanoa, että ei me oikeastaan tiedetä, koska me ei olla oikeastaan niinku tehty tätä kiekkoa heitettäväksi. Ei, me putaattiin tällä. Niin, me haluttiin tehdä puttiputteri, niin totta kai tätä voi heittää. Ja jos tätä nyt tässä jollakin tavalla kuvata, niin tämä pikkusen kääntää ja pikkusen ehkä feidaa. Joo. Että vähän mun mielestä ehkä lentotyyliltä vähän niinku puree ehkä. No miinus yksi luokkaa varmaan, niin. Se on aika niinku... Mutta kuitenkin sillä, että siellä on se pikku feidikin mukana. Kyllä, kyllä. Ihan siis tosi mukavan tuntunen kiekko tää on käynyt. Joo, hyvähän täällä on heittää. Mutta me ollaan putaattu. Niin, me ollaan nimenomaan... Ja hyvin ollaan putaattukin. Se on totta. Mäkin olen voittanut kisoja viime aikoina. Siinäpä sen. Jopa minä. Jopa Arttu. Siinäpä nyt on oikein niin kuin myyntipuhe, että myyntipuhe. Kahdella eri muovilla tällä hetkellä saatavissa. Eli softi ja hardy Classiltä. Nämä on hyviä muoveja ja yllättävän kestäviä niin kuin tämmöiseksi niin sanotusti puttiputtari muoviksi. Ei mennyt rikki. Ei mennyt rikki. Joo. Ja sitten mä myyntipuhehan näille on, että nyt on saavutettu siis puttausteknologiassa se jäävuoren huippu. Ei ole eikä tule enää parempaa. Se on tässä. Se on just näin. Että niin, jos puttaaminen tökkii, niin teidän pitää hommata tämä kiekko. Jos sen jälkeen vielä tökkii, niin pitää hommata muutama lisää. Niin, nimenomaan, koska silloin on ongelmaa, että liian vähän näitä. Niin, koska vaan reenaamalla tulee paremmaksi. Hmm. Nämä on kivoja kiekkoja. Jep. Ja tässä oli meidän myyntipuhe ja toivottavasti tästä nyt jotain saitte irti. Kyllä. And the same in English. Ja heette Rauli. Joo. Hei. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja. No niin, kiitti. Morjes. Heippa. Ja tästä vielä kato. Moi ja poikki.